Next we will have number 37. Seuraavana vuorossa numero 37. Varsa on vielä toistaiseksi nimeämätön, syntynyt 9.6. Kyseessä on Ori Varsa. FVP-kantakirjaan rekisteröitävä Anna-Leena Mellerin, tai Annu Mellerin ja Nordman Rajaharju Eevan kasvattama ja omistama varsa. Isä Franz Ferdinand, emän isä Weltmeier ja emän isä Van der Göing. Hyvä tyyppi, hyvät etujalat. Hyvä niska, hyvä lapa. Ja sitten voi varmasti varsan päästää irti ja esittää ravi. Hyvä matkaa voittavuus askellajeissa. Matkaa voittava tulee myös täältä. Aktiivinen takajalka. Saadaanko käyntiä? Walk, please. Kävele vähän hitaammin. Kiitos. Hyvä tahti käynnissä, hyvä yliastunta. Käynti saa positiivista palautetta tuomareilta. Kiitos. Täällä tulee Hannover-tuomarilta kommentti, että varmasti hyvä ennuste tälle varsalle tulla
hyväksi kouluhevoseksi, kouluratsuksi. Aplodeja Varsalle.